Voit kans simpukoita. Missä Topi on? En tiedä. Missäköhän Topi on? Netti Topia. Kiinni. Ei se ole hyvä. Nyt tapahtuu. No niin hyvä. No niin. Topia ei löydy. Mennään vaikka syömään. Menee silloin Hei, näettekö Topia missään? En mä nähnyt. Siis se piti jättää simpukoita meille. Niin, mut sit se vaan johonkin. Onko Topia laittori alla? No ei. Kiitos, mä en halua mennä uimaan, on kylmä. Ei tiedä. Ehkä Topia tekee joku jepun meille. Niin. Katsokaa tätä poikaa. Katsotaan, onko Topi tuolla laiturin alla. Hei! Joo! Topi! Topi! Hei, hetko pieni. Täällä puhutaan merihirviöistä. Ehkä Topi on joutunut merihirviön uhriksi. Hei! Jenni! Mitä nyt? Hei tyypit, tulkaa! Mielestä, että täällä olisi ehkä ollut jotain merihirviöitä, mutta mä en nyt tiedä, onko se totta. Näy. No okei! No niin, tulkaa! Tonne. Se näkyy. Hyi hirvee! Se sika onkin täällä. Ei se varmaan ole täällä. Tuleeko se katsoa, että onko siellä? Mä lähetän. Hei, etsitään Topia. Meidän pitäisi varmaan hajautua. Mä menen suoraan. Sä voit mennä tonne ja sulkea tonne, okei? Okei. Huutakaa, kun löydät jotain. Joo. Ei löydy. Onkohan Topi täällä? Apua. Onkohan Topi täällä? Onko se täällä? Ei. Mellu! Jenni! Mitä? Oh my god. Minä kantoin johonkin parempaan paikkaan. Mitä se täällä voi tehdä? Kannetaan se. Kannetaan. Aterin jaloista. Poppi. Asuuko sä täällä? Mulla on hienoa. Joo, asu. Tulkaa vaikka meille. Mä voin tarvita sen juotua. Okei. Jäädäänkö vähän aikaa? Joo. Meille ei päässyt. Toivottavasti te pidätte kumminkin piknikistä ulkona. Joo, pidän. Joo. Joo. Toivottavasti. No. Mentäisikö vaikka rannalle taas? Joo. Okei. Se mehu oli hyvä. Joo. Hyppää jo. Mä hyppään jo. Jenni, tuu uimaan. Apua!
juotavaa? Voisin ottaa. Hei kuule, näettekö te Topia? Se esti simpukoita. Niin se ei ole mitään simpukoita, mutta... Sitten... Se vaan mistä kieltä. Säädät sun asetuksia. Aleksi ei osaa hoitaa. Hän koittaa laihduttaa.